Tekijänoikeus tarkoittaa myös sitä, että tekijällä on ainoana oikeus päättää, millä tavoin jokin teos jaetaan ja monistetaan. Se, että olen ostanut näitä levyjä, ei tarkoita sitä, että minä omistan tämän fyysisen median ja sisällön ja saan tehdä sillä, mitä haluan. Minulla on ainoastaan käyttöoikeus tähän. Tämä tarkoittaa myös sitä, että opettajana, olipa se oppilaan projektityö kuinka hyvä tahansa, minulla ei ole minkäänlaisia oikeuksia jakaa sitä edelleen. Tämä on ainoastaan tämän oppilaan päätettävissä.